Ratkaistaan yhtälöpari. 4x plus 3y on miinus 2 ja 5x miinus 2y on 3. Ensteks merkitään selkeästi näkyviin x ja y. Strategia on, että ratkaistaan toisesta yhtälössä toinen tuntematon. Molemmat on aika pahoja ja helppoa ratkaisua tähän ei ole, eli valitaan vaikka toi päällimmäinen. Eli 4x plus 3y on miinus 2. Siirretään 3y toiselle puolelle, eli muuritetaan se. Ja sitten saadaan, että 4x on miinus 2 miinus 3y. Jaetaan yhtälö puolittain, jäljellä saadaan, että mitä x on. X on miinus 2 miinus 3y per 4. Puolet tehty. Sitten otetaan se toinen yhtälö käyttöön. Ja sijoitetaan tämä siihen toiseen yhtälöön. Eli 5x miinus 2y on 3. X x paikalle. X paikalle laitetaan miinus 2 miinus 3y alle 4. Nyt täytyy huomata, että siellä on sulkeet. Tuo pitkä murtoviiva tuossa tarkoittaa vähän samaa kuin sulkeet. Poistetaan sulkeet, eli kerrotaan molemmat vitosella. Pikkasen saadaan siistittyä tuota ensimmäistä. Miinus 10 alle 4 on sama kuin miinus 5 alle 2, mutta miinus 15 alle 4, niin ei sille voi mitään. Katsotaan, kuinka monta y:tä meillä on. No miinus 15 y:tä per 4 miinus 2 y:tä. Lavennetaan toi 2 y:tä 4, saadaan sama nimittäjä, lasketaan yhteen. Ja sieltä saadaan, että saadaan yhtälö miinus 5 alle 2 miinus 23 y:tä alle 4 on 3. Siirretään taas toi 5 alle 2 toiselle puolelle, lasketaan sieltä se yhteen. Noin 11 alle 2. Kerrotaan, että se miinus 4 alle 2 kolmosella ja saadaan, että mitä y on. Ja tästä tulee jo pelkkä luku, kun ehkä kerrotaan tuo kertolasku pois. Miinus 22 alle 23. No, aikaisemmin saatiin, että x on miinus 2 miinus 3 y alle 4. Nyt päätetään tuo äsken saatu y tuonne yn paikalle. Sinne sijoitetaan, pikkasen lasketaan ja mitä sieltä tuleekaan. X on 5 alle 23. Ja siinä on ratkaisu. Lopulta merkataan vielä vastauspaperiin ja tämä olisi tässä.